Kaatos Siljakin, huomenta, kun moro. Hiljennytte. Joo, kiitos taivaan isä, tämä laulu, mitä laulettiin. Että ristin luona kiusatulla on paras paikka. Ja ristin luona meillä on kaikilla paras paikka. Herra, anna meidän käsittää tänään ja koko viikon aikana ja koko elämämme, mitä tarkoittaa ristin luona. Viipiminen ja ristin luona oleminen ja siitä levon saaminen ja sen ymmärtäminen, että ei ole mitään muuta paikkaa meillä kuin ristin paikka, ristin juurella oleminen. Ja silloin meillä on hyvä olla. Suostua olemaan ristin juurella, hiljentymään ristin juurelle ja vastaanottamaan sinun puhdistuksesi ja sinun armosi ja rakkautesi. Ja joskus myöskin tuo tuollainen karvaaminen, mistä Ari tuossa äsken puhui, että kun se pinta saadaan rikki, niin suostuttaisiin vielä siihen, että joku rupeisi nyppiä niitä, juuri ne niitä rikkaruohoja meidän elämästä, ja me saataisiin todella sitten puhdistua sillä tavalla, että se juuri ei jäisi sinne saamaan uutta kasvua aikaiseksi. Että se olisi semmoinen syvä puhdistus, suostuttaisiin semmoiseen poraamiseen, syvä poraamiseen ja poraamiseen, niin kuin porilainen sanoi, itkemiseen, semmoiseen itkemiseen, jonka kautta sitten tulee sitten se toivo ja lohdutus ja armon vastaanottaminen. Siunaa Herra tämä päivä ja tämä munkin jakama sana, että tämä saisi kaikki olla sinun nimesi kirkastamiseksi ja kunniaksi. Aamen. Lyhyt kertaus, koska ajattelen, että tämä sana, josta eilen puhuin, niin on pohjana, niin kuin sanoin, tälle. Ja rukoilu, että Jumala tämän ympärille kerää sitten asioita, jotka tukisi tätä eilistä pohjaa. Ja toki tämä Markon opetus mun mielestä tukee myöskin. Ja kaikki se, että etsikää ensin Jumalan valtakunta ja hänen vanhurskauttansa. Onko tämä muuten päällä täällä, Mikko? Aha. Kyllä se on. On lähempää. Lähempää. Minusta tuntuu, että onko se keittiöstä kuulee. Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskautta. Se ei meillä ole mitään vanhurskautta. Se kaikki vanhurskaus on vierasta vanhurskautta. Se annetaan meille, se lahjoitetaan meille. Ja usko on sitä, niin kuin me eilen puhuttiin roomalaiskirjan ensimmäisen luvun 17 jakeesta ja siihen liittyvästä ymmärtämisestä. Marko opetti ja keskusteltiin vahvasti. Usko on väline vastaanottaa se työ, jonka Kristus on tehnyt meidän puolesta. Se kohde on Jeesuksessa. Jeesus on se kohde. Ei edes meidän uskomme. Meidän usko on vahvimmillaan silloin, kun me todella itketään ristin juurella syntisyyttämme ja sitä, että meissä ei ole mitään hyvää. Ja me suostutaan siihen, niin se on sen vastaanottamista, että meidän usko on vahvimmillaan, koska silloin Jeesus Kristus saa meissä olla vahvimmillaan. Ja se on hänen uskoansa, hänen uskollisuuttansa. Hän täytti sen työn, hän meni ristille, suoritti sen suunnitelman. Se oli suunnitelma Jumalalta, ei se ollut sattuma. Ja sen suunnitelman Jeesus täytti niin, että mekin saadaan pelastua. Ja sitten me puhuttiin siitä etsimisestä. Etsiminen on keskittymistä. Jos me haetaan avaimia, niin meillä on mielessä ne avaimet, minkä näköiset ne oli. Ja me haetaan niitä ja me etsitään, jos ei mennä löytää. Ja Jumala kehottaa meitä etsimään, jotta me löydettäisiin. Ja hän sanoo, että hän palkitsee meidät, jotka etsimme. Mitä me etsitään? Meidän kohde on Jumalan valtakunta. Raamattu sanoi niin, että Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Tehkää parannus. Ja kääntykää. Kääntykää hänen puoleensa, etsikää häntä. Se on todella tullut lähelle. Niin silloin me saadaan löytää. Eihän me tiedetä, mitä me etsitään. Mutta kun me otetaan ohjeet vastaan, niin hän vastaa siitä sitten, mitä ja millä tavalla me saadaan oppia häntä tuntemaan. Ja se on salattu toki se Jumalan toimintatapa, se on salattu Pyhän Hengen kautta. Mutta hän palkitsee ne. Ja sitten puhuttiin myöskin tästä murehtimisesta, että pankaa pois se, mikä painaa, se hebrealaiskirjan. Että
me voitaisiin niin kuin sitä kautta päästä vapauteen. Ja se synti, joka painaa, ei hallitsisi meitä. Koska se synti, jos se hallitsee meissä, niin me ollaan sen orjia. Puhuttiin siitä hengenlaista romalaiskirja 18. luvusta. Ja siitä mä haluan nyt vielä sen verran sanoa, että se hengenlaki oli se, että se on niin kuin olemassa niin kuin painovoima. Ja myöskin sitten se toinen laki on voimassa, se kuoleman laki, sen synnin kautta. Eli sen takia Jumala kehottaa meitä viettämään aikaa hänen kanssaan, olemaan Jeesuksen lähellä. Niin silloin se on se hengenlaki voimassa. Se on toki voimassa uudesti syntyneissä Jumalan lapsissa. Mutta jotta se saisi vaikuttaa joka päivä meissä, niin meidän täytyy olla lähellä Herraa. Ja tänään erityisesti vielä haluan muutaman sanan sanoa roomalaiskirjeen 12. luvun tästä muutoksesta. Koska se pohja on siinä, että jos ei Herra huonetta rakenna, niin se rakentajat turhaa vaivaa näkevät. Ajatelkaa, jos ei hän rakenna. Eli se usko tulee kuulemisesta, kuuleminen tulee Jumalan sanasta. Usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan, ja ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Siis se on luja luottamus siihen, mitä sä toivot, mitä sä ojentaudut sen mukaan. Niin se on mahtava asia, että siinä ei sanota, että se on jotenkin meidän teoista riippuvainen tai meidän mahdollisuuksista riippuvainen. Kun meillä on edessä toivo, me käännetään hänen puoleensa. Se on luja luottamus siihen, että hän on uskollinen ja hän toimii ja hän saa aikaiseksi. Ja silloin siihen tulee se lepoelementti ja se rauhan elementti. Mutta on se päätös etsiä, kääntyä, toimia, olla kuulijainen, haluta ja saada semmoinen mielenmuutos aikaiseksi meidän sisällämme. Että meillä on into ja riemu niin kuin nytkin, että Jees, että tänään Jumala antaa meille jotain ja tällä viikolla se antaa mulle jotain. Ja se antaa jotain sellaista, joka kantaa mua. Ja ajatuksena, että Jumala ei kiusaa sua, niin kuin Jaakob sanoi, vaan hän haluaa antaa. Arjotti eilen sen 4.1. esiin, että puhdistakaa kätenne, siis puhdistakaa tekonne, kattokaa niitä tekoja. Puhdistakaa niin kuin sehän tarkoittaa sitä toimimista ja sydämenne. Sydämen puhdistuminen tapahtuu kääntymisellä hänen puoleensa ja tulee mielenmuutos. Eli roomalaiskirja 12, ihan otan tästä mielenmuutoksesta hiukan. Jumalan armahtavan laupeuden kautta kehotan siis teitä, veljet, antakaa ruumiinne eläväksi, pyhäksi, Jumalalle mieluisaksi uhriksi. Tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksenne. Me toki puhuttiin tästä eilen, mutta jos nyt ajatellaan, että eläin teurastettiin ja poltettiin, paloteltiin, niin Abraham ja Iisakhan koki tämän tilanteen sillä tavalla, että Abraham uhras oman poikansa, sen, jonka hän oli saanut lahjana Jumalalta lupauksen kautta. Siis hän uhras poikansa. Mä sanon näin, että hän uhras poikansa, koska hän uskoi siihen, että Jumala voi hänet herättää kuolleistakin. Toki enkeli tai ääni tuli ja huusi, että älä tee sitä ja niin edespäin. Me tiedetään, miten siinä kävi, mutta kuitenkin hän oli sen tehnyt jo sydämessään sen. Hän oli uskollinen ja kuulijainen Jumalalle ja hän uhrasi samalla itsensä, niin mä ajattelin. Ei hän ollut uhraamassa Iisakia, vaan uhrasi itsensä. Ei se ole helppo paikka ollut, se on ollut hirvittävä se esimerkki. Niin uhrata se lahja, mikä me ollaan saatu, antaa se takaisin Jumalalle ja suostua, niin se on Jumalalle mieluista. Ajatelkaa, se on Jumalalle mieluista. Se on Jumalalle mieluinen uhri, että me annetaan elämämme hänelle ja hän saa sitten vaikuttaa se, mitä tahtoo sen jälkeen meidän elämässämme. Se on se, mitä me voidaan tehdä, ja hän saa aikaiseksi sen kaiken muun. Ja sitten tässä puhutaan siitä mukautumisesta tämän maailman menoon. Tässä on myöskin kysymys siitä aikakaudesta, mitä eletään, eli tästä aikakaudesta. Nyt
tämän ajan mielipiteet on erilaisia kuin 50 vuotta sitten Suomessa, mitkä oli vallalla ja vaikutti. Ja Marko tulee niistä tänään opettamaan. Se on huikea tilanne, missä me nyt eletään. Se harha, mikä tällä hetkellä vaikuttaa. Ja mistä tämä johtuu? Tässä sanotaan näin, että mielenne uudistuksen kautta, jotta voisitte tutkia, mikä on Jumalan tahto. Niin mitä tässä puhutaan? Tässä käytetään semmoista merkillistä sanaa kuin metamorfo. Ja se tarkoittaa muodon muuttumista, mutta nimenomaan sisäisen muodon muuttumista. Ei ulkoisen, vaan sisäisen. Ja tämä on siitä merkillinen verbi, että se sisäinen muutos saa aikaiseksi myöskin sitä ulkoista näkyvää, mutta saatanasta ei käytetä koskaan tätä sanaa, ei ikinä Raamatussa. Minkä takia? Koska saatana on sitä, mitä Raamattu sanoo hänen olevansa. Hän on valehtelija, hän on varastaja, hän on pettäjä ja hänen ainoa tavoite on saada meidät helvettiin ja pois siitä Jumalan läheisyydestä ja pelon alle. Ja hän on valheen isä. Hän ei voi muuttua sisäisesti, ei koskaan käytetä tätä sanaa, mikä tässä Jumala saa aikaiseksi sanan kautta ja häntä lähestymällä, suostumalla. Niin, no, mä en mene siihen se tarvi, mutta sitä sanaa käytetään saatanasta kuitenkin eri sanaa. Ja silloin vaihtuu vain ulkokuori. Meillä on sellainen ystävä, joka on joskus sanonut, että se tarkoittaa sitä, että se menee tuonne pukukaapille ja se vetää semmoisen nutun päälle, joka näyttää sinusta hyvältä. Ja sitten se menee ja vetää toisen nutun päälle, joka näyttää toisesta hyvältä. Ja Raamattu sanoo niin, että hän pukeutuu valkeuden enkeliksi. Hän pukeutuu, mutta se ei tarkoita, että hän on sitä. Ja meidän muutos, sisäinen muutos, tapahtuu sitä kautta, että me todella uhrataan itsemme Jumalalle. Siis me avataan sydämemme, Jumala saa aikaiseksi sen muutoksen. Ja silloin me opitaan ymmärtää, mikä on Jumalan tahto. Ja paljon on tullut ajateltua sitä, että mikä on se ihmisen mahdollisuus kieltäytyä, suostua ja niin edespäin. Mutta toki meidän täytyy koko ajan keskittyä siihen, että se kohde on Jeesus, hänen työnsä. Se on Jumala, joka tekee kaiken sen. Me huudetaan häntä avuksi, niin hän auttaa meitä. Me käännytään hänen puoleensa, me kolkotetaan, niin meille avataan. Se tulee ylhäältä meille. Tämä on ilmoitus uskonut. Tämä on Jumalan suunnitelma, joka toteutuu. Se sana on se, joka täyttää sen kaiken suunnitelman rutosti, kaikella tavalla, jotka sen mukaan ojentautuu. Ja se tapahtuu salassa. Matteus 17:2 puhuu sitten siitä, me puhuttiin siitä elämänhengenlaista ja kuolemanhengenlaista, niin siinä on se kirkkauden, se muutos. Tässä käytetään sitä sanaa. Kun Jeesus otti siis ihmisen orjan muodon, tuli ihmiseksi, mutta sitten kun se kirkkaus tuli häneen, niin. Mennään nyt sinne Matteukseen, mutta tuli muuta. Niin siellä hänen ulkomuotoinsa muuttui heidän nähtensä, hänen kasvonsa loistivat kuin aurinko ja hänen vaatteensa tulivat valkoiseksi kuin valo. Siis silloin se sisäinen tuli näiden kolmen opetuslapsen näkyväksi. Ja me puhuttiin siitäkin eilen siitä, kuinka Mooseksenkin kasvot muuttui, kun hän sai kohdata Herran siellä vuorella. Se kirkkaus, se sisäinen kirkkaus, se muutos, se tuli näkyväksi. Mikä oli niin kuin jo olemassa, minkä tämä ihmisyys sitten peitti. Mutta tässä käytetään sitä metamorfo-sanaa, samaa sanaa siis käytetään. Ja näitä sanoja on jonkin verran sopeutumisesta tähän ulkoiseen, tähän maailmaan ja niin edespäin. Mutta sitten mä haluan ottaa yhden esimerkin vielä tähän lopuksi. Otan toisesta kuninkaiden kirjasta esimerkiksi
Naamanin puhdistautumisen. Spitaali oli sairaus, joka Naamanilla oli. Aramin kuninkaan sotapäällikkö oli siis Naaman, joka sitten sotasaaliin yhteydessä hän sai sitten palvelijaksi juutalaisen tytön, tämmöisen nuoren tyttären, joka sitten rohkaisi ja kertoi, että heillä toimii tämmöinen profeetta heidän maassansa, että miksei se mene sinne hakemaan parannusta. Ja ihminen, kun on oikein sairas, niin tämmöinen ihminen tarttuu melkein mihin vaan. Mutta hän tarttui tähän tytön sanaan ja lähti sitten menemään tänne Elisan luo. Ja mitä tässä tapahtui? Mä en nyt aio tästä kohdasta sen kummemmin opettaa, mutta otan tähän mielenmuutokseen vaan yhden asian. Eli kun hän meni sinne ensiksi kuninkaan luo, joka sanoi ja repäsi vaatteensa, että hän on Jumala. Ja Elisa lähetti sanan, että lähetä se tänne. Ja kun se tuli Elisan luo, niin tässä sanotaan sillä tavalla, että seisattui Elisan talon oven eteen, Elisa lähetti hänen luokseen sananvien ja käski sanoa, mene ja peseydy 7 kertaa Jordanissa, niin ruumis paranee entiselleen ja sinä puhdistut. Silloin Naaman vihastui, lähti pois ja sanoi, minä ajattelin hänen edes tulevan luokseni seisovan ja huutavan Herraa Jumalaansa nimeä, heiluttavan kättään sairaan paikan yllä ja näin poistavan spitaalin. Siis mitä tapahtui tässä? Naaman ajatteli. Hän vihastui ja hän ajatteli. Siis itse, miten sen olisi kuulunut mennä ja miten hän odotti Jumalan toimivan ja parantavan hänen. Ja tämä on usein se este sille Jumalan toimimiselle. No tässä saisi onneksi palvelija muuttumaan hänen mielensä. Ja tässä sanotaan, että hän vihastui. Helposti me loukkaannutaan Jumalan sanaa ja sitä mielenmuutosta ei tapahdu. Jeesus sanoi, että älkää loukkaantuko. Hän sanoi, että tulkaa minun tyköni. Se on este, se oma ajatus ja se, miten asioiden omasta mielestä tulisi mennä ja kuuluisi mennä ja miten mulla olisi oikeus elää. Mulla on muodostettu semmoinen tapa elää ja omasta mielestä oikeus elää. Ja se saattaa olla väärä Jumalan mielestä ja saattaa olla este sille muutokselle. Mutta sitten kun hän suostui kuuntelemaan palvelijaa, hän meni, puhdistautui, niin silloin Jumalan sana toimi ja tietenkin se tapahtui niin kuin oli sanottu. Ja hän peseytyi 7 kertaa Jordanissa ja palasi Elisan luo. Ja Elisa on antaa lahjoja ja Elisa ei ottanut vastaan. Jumalalle tuli siitä täydellisesti kunnia, eikä Elisalle. Siihen liittyy paljon muutakin tähän, mutta tämä oli se ajatus, mikä mulle nousi, että se mielenmuutoksen suostuminen eläväksi, pyhäksi Jumalalle, otolliseksi, mieluisaksi, kelpaavaksi tapahtuu sitä kautta, että sä käännyt hänen puoleensa ja sanot vaan, että kyllä minä haluan ja suostun ja annan ja otan vastaan. Ja hän sitten toimii, koska hän on uskollinen itsellensä. Kohde on Jeesus. Kohde on se risti, minkä hän on meidän puolesta kärsinyt. Hän on lunastanut meidät, hän on sovittanut meidät, hän on maksanut meidän velat ja silloin meidän tulisi keskittyä häneen, niin se mielenmuutos tapahtuu meissä. Amen.